Niin. Perus. Alkaa kuulostaa Teslan renkaiden hinnalta, kyllä mä sanon. Mulla on aika isot renkaat siis. Nähän siinä on sen ihmeellisempää, mitä isompi rengas, niin sitä enemmän se haluaa rahaa. Mitä parempi rengas, se haluaa vähän lisää rahaa. Niin, ja sit jos siellä on jotain akustiikkapaneelia suurin piirtein renkaan sisällä, niin... No no joo, tommosia jostain en edes tiedäkään. Battle Royale! You've got gas closing in fast, get to the safe zone! Mennä. Tänne tulee satanaasti muita. Noin. Aika paljonkin. Contact. Okei, mä otan vähän flankkiä. Downi. Tuolta toinen. Tuolta tulee vielä jengiä. Tuolta. No sen takana sen tälle vasemmalle puolelle. No on. Että mun mielestä tossa kohtaa etumainen. Näkyy jo. Marking target location. Hostile foot patrol. Oi oi, tässä on kaveri. On toisa. Hyvä, se toinen on täällä oikealla puolella. Se sai mut ihan paskaks. Sinne meni mun stunni. No. Näytä, missä? Tain, hyvä. Hän oli ranskalainen, eikä se tykännyt meistä. Tossu näin ja oranssi. Jep. Ei hitto, mä oon downissa. Hyvä. Mä tuun, mulla onkaan jääsmäskellä, huolehdin musta. Siinä on kaveri. Tossa tulee. Kaksi äijää. Nyt toinen tulee sua kohti. Oi hitto. Oi jehna. Päästiin vielä kullakillekin. 8 killiä. Älä viitti. Mitä ihmettä? Tuolla on ajoneuvo. Tulee. Ja soditaan. Mulla on ihan paskat aseet. Oota, mä lataan. Mä joudun lataa. Contact. Yes. Contact. I'm hit. Target marked. Send it. Laita klusteri sen viereen. This is loading. Let's just strike. Niin wipe. Mä käyn hakemaan niitä kamat, kun mä en kuole. Ykkönen tilanne. Fucking do this. Mä näin sit. Tossa on tosiaan, no joo. Mulla on yks leitti vaan. Mulla on 8. Mä droppaan tohon, jos sä pystyt. Noni, selvä. Kyllä kautta. Mä katon. Mä näen kartas tietenkin. En saanut killiä tietenkään siitä. Moving. Ollaan mä pirreän. Gas is moving. Mä menen eka. Mä näyn. Let's get to the safe zone. Etenen. Dead deep actionissa. No, kaksi kakkonen. Meillä on high groundi. Ollaan vähän levällään. En oo heartbeatissa. Meillä on 9 killia jo. Mun mielestä tossa ehkä ei ollutkaan. Mä oon avautta alueella. Ota mä kokeilen. Toi on vielä about-alueella.
Tuolla, tuolla menee. Perkka. Oikean puolen on trakki. Mä ajattelin sitä oikean puolen, mä oon tuossa vasemman puolen. Se pistää, pistää pleittejä tuolla, jos sä tuolla. Se tulee meitä kohta. Se on ihan paskana on vasemman puolen. Oikean puolen maine on kans ihan kräkis, ihan kräkis, ihan kräkis. Siltä on pakko olla armurit jo loppu. Mä lataan. I'm taking fire! Crack taas oikein puolimmainen. Vittu kun tässä joutuu kuluttaan. Molemmat crackis. Mulla ei oo enää pleittei. Lataan. I'm taking fire! No tossa aivan paskana, aivan paskana. Se on toinen downis, toinen downis. Se on tässä, mulla on, mulla on. Ei, se oli da... Vittu, se oli crackis, mut mä en saanut sitä tapettua silti. Ai vittu. Näit sä tätä? En mä nähnyt sitä loppua. Siis se oli täysin downi. Crackis. Koko ajan. Ihan koko ajan. Voi voi. Ei oo vittu tosi.